Morjes, morjes. Mornainen täällä kertomassa taas kalajuttuja tai hämäräjuttuja. Näin nyt rupeaa olemaan, kun ulkona on pimeätä ja meri on jäässä ja kalaakaan ei pääse. Harmittaa, mutta tehdään jotain hyödyllistä. Tänään vedetään pikku vinkki tämmöiseen hanskojen kuivattamisjuttuun, koska nämä lämpöiset hanskat, missä on vuori, niin ne on joskus aika hankalia käyttää ja kuivattaa, varsinkin jos niissä sattuu olemaan joku vuori sisällä. No, on olemassa brändihanskoja ja nyt on vähemmän brändihanskat, nämä Wondergripit, mutta mä nyt on käyttänyt näitä. Näillä pystyy heittämään hyrräkelalla ja avokelalla ihan loistavasti ja ainakin mun asiakkaat on pärjännyt ja minä pärjään, niin miksei. 7-8 euroa jostain King Kongista tai muusta vastaavasta säästömarketista ei ole paha hinta. Silloin kun nämä käydään hommaamassa, tämmöiset hanskat, niin voi olla ihan hyvä fiksu idis merkkaa tuohon numero, jos käyttää kahta kokoa, vaikka 9 ja 10. Mulla on sanotaan 9 jonnekin tuonne 11 asti, näitä lähtee muistaakseni 7 lähtien näiden koko. Sitten tuonne sisäpuolelle, siinä kohdassa kun nämä on kuivattu ja ne on nipussa, niin on ihan hyvä laittaa myöskin tuommoinen numero, niin selviää sieltä sitten kassista katsomassa, että minkäs kokoinen pari sieltä sattuu käteen. Mutta mennään siihen kuivattamishommaan ja tosissaan nämä on kumipintaiset vedenpitävät hanskat. Mä käytän apuvälineen tämmöistä tussia, millä mä tönäsen tosta jokaisen sormen tonne sisään. Noin. Sitten seuraava. Vielä yksi. Ai onhan noita vielä 3 jäljellä tossa. Keskisen sormi, etusen sormi ja vielä peukalopotti. Ja sitten käännetään hanska ympäri ja sieltä ne näkyy. Näin. Ja näin nopeasti tää on käännetty ympäri. Sitten patterille kuivumaan. Ja sitten kun ne ruvetaan kääntämään ympäri, niin tää onkin hauska homma. Nykästään tää hanska tähän käteen. Otetaan semmonen tukeva ote siitä. Suurin piirtein semmonen vähän pohjalta en aio päästä tästä irti ote. Ja nykästään taas tää hanska taas toiseen suuntaan. Ja sieltä, kato, 3 tuli jo laakista. Tää oli melkein ennätys. Sitten tuli 4. ja 5. Ping! Helppoa kuin heinän teko. No, näinhän tulee aina reikiä. Samalla lailla kuin tulee kaikki brändihanskoihin ja muihinkin hanskoihin reikiä. Niin, yksi hyvä tapa, pidetään hanskaikää ja antaa vähän lämpöä lisää sinne. Rupeaa käyttää tämmöisiä elintarvikehanskoja. Nämä maksaa jotain luokkaa 10 jossain Etolassa 100 kappaletta. Ei ole paha hinta he. Niin tosta ennen kuin lähdetään autosta ulos, vähän lämpöistä ilmaa sinne. Ja sitten ei muuta kuin kädensuoja. Näin. Nämä on muutenkin ihan hyvät, jos käyttää perhokalastuksesta tai jotain muuta, joka haluaa käyttää paksuja hanskoja, niin nämä kertakäyttökäsineet. Ja sen jälkeen tosta sitten mikä tahansa hanska, mikä on nyt vähän ruvennut vuotamaan. Tossakin näyttäisi olevan jo pieni reikä peukalossa. Nyt nämä on täysin vedenpitävät. Pitää lämpöä vähän vielä enemmän kuin vähän aikaa aikaisemmin. Ja siltä pohjalta. No mutta aika kätsät hanskat, sen lisäksi nämä pystyy kalastamaan, niin tietysti totta kai joutuu aina kantelemaan kaikenlaista märkää kamaa tuolta veneeltä pois touhuu köysien kanssa. Sitten kuulemma on ihmisiä, ketkä käy talvella onkimassa haukia ja osa kalastelee verkoilla ja mitä kaikkea se nyt sitten tapahtuu. Joutuu kantelemaan märkää tavaraa ja kylmää tavaraa jostain jonnekin, niin ei muuta kuin kauppaa hommaa tuommoista yhdet oranssit Wondergripit itselleen, niin homma pelaa. Tältä pohjalta kohti avovesiä ja ei muuta kuin jäitä polttelemaan. Voitaisiin pitää semmoinen kansainvälinen, kaikki avaa ikkunat samana päivänä, niin saataisiin vähän lämpöä tuonne ulos, no jäät sulas ainakin tuosta merialueelta. Töttöröä ja sitä rataa, moi!